Mitä me tehdään huomenna aamulla 10? Katellaan matskua ja kirjoitellaan soppareita. Joo, aivan tehdään niinku... Hyvää huomenta. Sunnuntai-aamu kello on noin 9. Kaikki on nukkunut varmasti ainakin noin 10 tuntia viime yönä ja meno on loistava. Katsotaan mitä tapahtuu. Huomenta. Onks leikkaus Dene? Ei. Ajateltiin just kuvata loppukohtaus uudestaan. On kaikkea montaa siihen sun muun leikkaamista. No jos ne suunnittelee silleen hyvin kuvausvaiheessa, niin ei sinne pitkään mene. Niin. No paljonko ei pitkään? Tunti puolitoista. Niin. Me ollaan tolla asti menossa nyt sitten. Ja kuvaukset on viimeistään 4 valmis. Toivottavasti aikaisemmin. Mun mielestä me voitais aloittaa. Niin, nyt mennään saman tien hakemaan valot ja laitetaan tohon valot. Kiire! Ei vittu. Tänne jätti. Onko se olisi kova? Meidän akut ei riitä tämän kuvaamiseen. Sunnuntai, meillä on 6 tuntia ja vartti aikaa palauttaa leffa. Kuvaukset käynnissä. Lololololo. Minkäs kokoista pakettia olette ajatellut? Se on ihan hyvä. Missä on meidän logo? Oh, ihan väärä osu. Se on Lauri Matin. Voinko saada se meidän logo jostain johonkin? Eikö se meni ihan heittämään se ääni siihen syyn? Joo. Yes. Se on väärinpäin, hei nyt mä en pysty orientoitumaan tähän. Ton verran jäljellä. Siellä rendataan värejä. Pitää olla aiherivillä 30% renderöity lopullista leffaa. Kun aika oli jäljellä noin 40 minuuttia vai 50 minuuttia ja huomattiin, että leffassa on väärä ääniraita. Ja ei kun sit laittaa uutta ääniraitaa tilalle ja rendaamaan ja rendaamaan. Sä kuvat tämä. Kuva. Mulla on 100. Rendaus meneillään vieläkin. Toi on mahtavaa. Kyllä Sony HD-blokkia kestää pienen vesisateen. Mahtavaa settiä. Tästä oikealle. Joo, tästä oikealle. Pidä tän oikein kaistava. Ajettiin just äsken jonkun tyypin päälle. Eikö siihen muuta mukana pidä kirjoittaa? Mitä? Eikö siihen muuta pidä kirjoittaa tuohon kun meidän joukkueen? Ei kai. 19 valolla. Onko se? Joo. Eli siis, hei. Nyt sitä meikkaria tonne me tehtiin se 48 tunnissa tasan. Ei edes mitään huijaus puolituntista. 3. leffa, mikä tuli boksaan. Ja todennäköisesti parasta. Kovat oli puhe. Ensi iltaa. Kerrohan, miten hyvä leffa tuli? Todella hyvä. Äsken pyöriä tossa, Niin kun ois. katsottiin sitä. Tiedätkö, siis Mä laitan. ai kuinka hyvä elokuva tuli? Tiedätkö se elokuvan Kummisetä? Ei oo mitään. Toisenlainen perhe. Niin. Perhe on